Mä seison tässä meidän tyhjän öljypuun alla, koska me ollaan nyt kerätty oliivisatoa sitten 2-3 viikon ajan Mosavin öljypuista, joita on eri puolella Mosavia ja sitten ihmisten pihoissa. Ja tässä on yksi kourallinen vielä jäljellä sitten niistä, mitä me vietiin eilen viimeiset tuonne Latruninin öljypuristamoon. Ja mä haluan vähän kertoa sitten tästä prosessista, miten se menee. Ensiksi kun me aloitetaan keräämään niitä siis oliveja, niin me laitetaan peitteet tai semmoiset alustat öljypuun alle, levitetään se mahdollisimman tiiviisti sitten sinne, tai siis sille teidän isoja aukkoja ja kattavasti sitten sen puun alle ja sitten käsin riipimellä tai korkeimmista oksista sitten semmoisella kepillä naputellaan niitä oliveja alas. Ja sitten tänä vuonna me saatiin semmoinen sähkökäyttöinen laite, joka auttaa meitä niissä olivien pudottamisessa. Se oli tosi hyvä laite. Tässä on tämmöinen pitkä varsi, jolla sitten yllettää aika korkealle tuonne ylös. Ja sitten täällä päässä on 2 tämmöistä häkkyrää, joissa on vähän tämmöiset sormimaiset piikit sitten eri suuntiin. Ja ne sitten irrottaa niistä oksista sitten ne olivit pois ja ne putoaa sinne matolle, mistä me sitten myöhemmin kerätään ne noihin ämpäreihin. Ja me tarvitaan semmoinen tietty määrä oliveja ennen kuin me voidaan viedä ne sinne puristamoon, niin me kerätään tai laitetaan ne semmoiselle kylmälle kivilattialle huoneessa, joka on sitten mahdollisimman viileä, ja laitetaan sinne muovisuojus ja sitten kangas ja sitten levitetään ne olivit semmoisena ehkä 10 sentin paksuna kerroksena, että jos ne jättäisi johonkin ämpäriin seisomaan tai säkittäisi jo valmiiksi, niin ne lämpenisi siinä ja sitten se menisi pilalle sitten se sato. Eli ne voi seisoa sitten siellä lattialla jonkun viikon, vähän toista viikkoa siihen, että mennään viemään tuonne öljypuristamoon. Tosiaan tuossa Latrunissa on öljypuristamo, jossa me ollaan käytetty tai viety nyt jo vuosia sitten niitä satoamme sinne. Ja siellä kun se määrä, mitä me viedään, niin ne laitetaan semmoisen isoihin, onkohan se joku kuution kokoinen laatikko, johon sitten ihmiset kaataa ja laittaa ne olivit sinne säiliöön ja sen jälkeen, kun se on täysi, niin olivit punnitaan ja sen jälkeen sitten ne menee semmoiseen suppiloon tai semmoiseen siiloon, josta sitten lähtee liukuhihna sitten viemään niitä oliveja eteenpäin siinä prosessissa. Ja ensiksi ne menee siellä ylös ja siellä ylhäällä muistaakseni on semmoinen puhallin, joka puhaltaa sitten puun lehdet ja sitten pientä roskaa sitten pois ja sitten sen jälkeen olivit putoo semmoiseen pitkään laatikkoon, jossa ne pestään. Siellä on vettä ja sitten semmoisia pyöriviä teloja, jotka sitten vie niitä olivia eteenpäin. Ja kun ne on sen tullut siitä, niin ne menee taas ylös. Siellä on semmoinen laite, tai säilö, jossa puristetaan tai rikotaan, murskataan ne olivit sitten semmoiseksi mössöksi. Ja se pyörii sitten, se on semmoiset terät, jotka pyörittää sitten sitä massaa aikansa. Ja sitten se siirtyy siihen toiseen semmoiseen säiliön ja öljy menee putkea pitkin semmoiseen hanaan, josta sitten valmis öljy lasketaan kanistereihin ja sitten vaihdetaan toinen kanisteri ja niin päin pois. Ja sitten kun kaikki öljy on saatu sitten pakattua, niin sitten nämä kanisterit sitten siirretään autoihin ja sitten päästään vuoden sadon kanssa kotiin.
tässä mulla on sitten tämänvuotista öljyä, joka sitten annetaan jonkun aikaa muuten seisoa niissä kanistereissa. Ja koska siinä on, kun se tulee sieltä kanisterista vasta puristettuna, niin siinä on sitten vielä niitä hienoa hiukkasta ja muuta. Että sen annetaan sitten laskea sinne alas ja kanisterin pohjaan ja sitten pikkuhiljaa ruvetaan sitten sitä päältä täyttämään sitten pulloja semmoisella kirkkaalla oliiviöljyllä. Ja meillä Jäädösmonnassa on ollut tapana sitten pullottaa vuoden sato, oliivisato pulloihin ja Hanukkajuhlan aikaan sitten ollaan jaettu meidän Mosavin jäsenille ja sitten myös työntekijöille sitten osuus siitä öljystä.